Hei, olen Georgia. Tässä videossa opimme, miten eBio Player Pro asennetaan Samsung Smart TV:hen. Se on todella helppoa, joten seuraa ohjeita vaihe vaiheelta, ja jos sinulla on kysymyksiä tai ehdotuksia, jätä ne vain kommentteihin alle, autan mielelläni. Ensiksi kytke televisio päälle ja paina kaukosäätimen keskellä olevaa Home-näppäintä. Aloitussivulla siirry sovelluksiin. Oikeassa yläkulmassa näet hakukentän, klikkaa sitä. Kirjoita eBio Player Pro ja sovellus ilmestyy näkyviin. Klikkaa OK avataksesi sovelluksen tiedot ja sitten napsauta Asenna. Kun sovellus on asennettu, napsauta Avaa. Kun avaat sovelluksen, Mac-osoitteesi ja laiteavain näkyvät näyttöön. Muista kirjoittaa nämä ylös, tarvitset niitä sovelluksen aktivoimiseen ja soittolistasi lisäämiseen. Niin, muista, että eBio Player Pro ei tarjoa soittolistaa, joten sun on lisättävä oma. Ja jos sulla ei ole sellaista, tarkista kuvauksen tai ensimmäisen kommentin linkit parhaimpiin soittolistapalvelun tarjoajiin. Lisäksi sovellus on ilmainen ensimmäiset 7 päivää, mutta sen jälkeen sinun on aktivoitava se, koska se on maksullinen sovellus. Älä huoli, olen myös lisännyt linkkejä parhaisiin eBio Playerin elinkaarisuunnitelmien tarjoajiin kuvaukseen tai ensimmäiseen kommenttiin sekä oppaan siitä, kuinka se aktivoidaan. Ja siinä se, Samsung-televisioni on nyt asetettu eBio Player Pro-pisteelle. Kiitos paljon katsomisesta. Jos tämä opas oli hyödyllinen, älä unohda tykätä videosta, tilata lisää oppaita ja jättää kommenttia, jos sulla on kysymyksiä. Nähdään seuraavassa videossa.